Wat gaan wij dan kijken, man? Alright. Hey, ik zou daar gaan zoeken spelen en dan zou ik een vitu pit kan aikaan. Sen, mikä se nyt on? Siinä on hyvä sellainen juttu, mitä te voitte laulaa. Ei siis kaksi juttua. Se on sellainen hitti, joka ei koskaan tullut hitiksi. Reach out! Ja sen senhän nimi on Reach Out! Thank you.
Tässä on myös sama meininki kuin silloin Yölinjalla. Tää on niin vitun jäänyt toisinto siitä. Kiitos teille!